Terve, Marko Vahde FAS-kanavalta. Meillä on tullut kourallinen erilaisia pyyntöjä joidenkin laitejuttujen esittelemiseen ja semmoiseen. Ja nyt yhteen pyyntöön pureudutaan nyt lyhyesti ja aika ytimekkäästi, eli kompojen ero niin kuin nuppikaappiyhdistelmään. Itsellä aika selvä ollut aina tavallaan se, että mikä siinä on se juttu, mutta ei se oikeasti loppujen lopuksi ole aina niin selvä. Niin käydään lyhyesti läpi niin kuin perusidea niistä molemmissa ja sitten muutamia semmoisia niin kuin ainakin omia mieltymyksiä. Eli kompo on tavallaan vahvistinosa, tässä nyt näkyy tässä yläpuolella vahvistinosa, ja sitten täällä on tämä kaiutin puoli. Kaikki on samassa paketissa. Eli hyvä kompakti paketti, mikä on helppo ottaa mukaan, sun ei tarvitse erikseen ottaa muuta kuin tämä näin kitara ja mitä nyt tarvii muuta, hilavitkutinta, niin kaikki on mukana. Kun taas nupissa on erillinen tämä vahvistinosa, tämä on irrallinen tässä näin, ja alapuolella on sitten kaappiosa, eli tämä, missä on elementit sisällä. Täällä on 2 elementtiä, täälläkin itse asiassa tällä kertaa 2 elementtiä, mutta nämä elementtien määrät ei ole nyt se juttu, vaan ne on vaihtelevia. Et yleensä kompoissa on 1 tai 2 elementtiä, yleensä kokoa 12 tuumaa. Kaapeissa sama, että niitä vaihtelee, on 1 elementtisiä, 2 elementtisiä, 4 elementtisiä ja niin poispäin. Mutta tosiaan se muokattavuus on niinku tässä se ehkä isoin ero on se, että niinku kompo on valmis paketti. Sitäkin voi muokata ja sä voit vaihtaa elementit sinne sisälle, jos sä haluat. Sä voit liittää kompon erilliseen kitarakaappiin, jos sä haluat. Mutta sulla tulee silti kuitenkin mukana aina tavallaan tämä niinku oma osionsa, mikä tässä on kiinni. Nuppi taas muokattavuudelta on ehkä niinku paljon helpompi sillä tavalla, että sulla on tämä vahvistinosa ja sit sä voit heittää sinne minkä tahansa kaapin alle, mikä niinku sopii siihen niinku oomien suhteen. Eli oomit on oma asiansa sit, mistä puhutaan, mutta äärettömän tärkeä katsoa joka tapauksessa, kun muokkaat, että mitä lisälaitteita sä nyt laitat tähän näin, että niin sähkö- ja oomipuolet ja kaikki, mikä liittyy niihin, niin ne toimii ja menee oikein. Muuten saattaa saada pahaa tuhoa aikaiseksi ja rikkoo soittokamansa. Tässä kaappipuolella pakko muistaa se, että kun sä otat sen kaapin ja laitat nupin siihen ja katsot, että sulla on oikeasti hyvä se piuha, millä sä yhdistät ne. Monet tekee sen virheen, että ne ottaa jonkun kitaran piuhan ja laittaa kiinni ja se ei välttämättä oikeasti kestä. Ei ainakaan kovin pitkään, että kannattaa käyttää sitä omaa kaappipiuhaa, mikä on rakennettu. Se on vähän jykevemmän näköinen ja vähän jykevempää tehoa ja kestää paremmin sen niin kuin sähkökuorman, mikä siellä liikkuu. Kompoissa niin etuhan on oikeasti se, että ne on, niin kuin, kaikki on samassa paketissa. Sun ei tarvi ottaa mitään niin kuin sen kummempaa mukaan eikä tarvi miettiä niitä kaappia ja noita ratkaisuja. Kaikki on tässä näin. Täällä nuppipuolella se tosiaan tarvii hommata oma erillinen kaappinsa. Et nupilla ei itsessään saa ääntä aikaiseksi. Toki nykyään moderneja nuppeja voi yhdistää suoraan, jos ne on transistorivekottimia ja tämmöisiä mallintavia, niin nehän voi laittaa suoraan kiinni PA:han. Ja joku nykyään putkinupeistakin on semmosia, että sä voit laittaa ne niin kuin suoraan linjaan. Mutta niihin kannattaa katsoa tosi tarkkaan ne speksit, että mitä niillä voi tehdä. Et siihen kannattaa käyttää aikaa ihan oikeasti. Mä itse tykkään enemmän käyttää näitä nuppikaappiyhdistelmiä, varsinkin nykyään kun tullut keikkautua paljon enemmän ja moni silloin on useampia eri bändejä. Niin jos keikka on kaukana, niin roudattavuus on äärettömän paljon helpompi, koska ei tarvitse ottaa mukaan kuin nuppi, kun yleensä saa sovittua, että paikan päällä se bändi, joka on lähimpänä, niin se tuo esimerkiksi näitä kaappeja mukanaan. Niin sun ei tarvitse mennä keikalle, heittää nuppi sen kaapin päälle ja laittaa piuhat kiinni ja ei kun soittamaan. Kompoissa on just tavallaan siinä, että se pitää ottaa aina tämä koko homma mukaan ja se vie pikkusen enemmän tilaa sitten taas niin kuin autoissa ja muutenkin siinä reissussa ja painaa paljon. Niin se on mukavempaa ja helpompaa, mutta se on mun oma kokemus. Moni taas tykkää rakastaa omia kompojaan niin paljon, että ne haluaa ne ottaa aina mukanaan. Että onhan klassisia niin kuin Voxin AC30 semmoinen, että se on yksi maailman parhaimmista kompoista ja mahtava soundi ja jengi haluaa käyttää niitä kamoja. Itse niin on suosittanut aina monesti, että kun joku kysyy, että kumpi nyt sitten on, että niin oikeastaan ei siihen ole olemassa mitään koko totuutta, että kumpi on parempi, vaan se, että mikä on se käyttö just sulle. Että joskus se tavallaan niin sanotusti kamojen rumia sanoja, niin se kannattaa, että niin testaa eri kamoja, käy soittoliikkeessä, osta eri vehkeitä, myy niitä pois, mutta se, että sä löydät sitä kautta sen oma, mikä sulle itselle on parempi. Tietenkin monella tapaa molempi on parempi, eli hienoa olisi, että olisi vaikka molemmat, koska nämä käyttötarkoituksia on hyvin monenlaisia, että joku keikat on vaan mukavempi, että jos se on lähellä sun muuta, niin sen kun ottaa sen oman hyvän luotettavan kompon mukaan ja ei kun soittamaan. Ja kyllähän nuppikaappisysteemi vie sitä taas lavalla ehkä pikkusen enemmän tilaa, kuin taas niin kuin kompo, minkä saa aseteltua jonnekin ja kaikki on valmiina siinä. Et miten sen itse haluaa ja katsoo. Ja tokihan keikoille voi ottaa mukaan sen oman
komponsa ja liittää sen sitten paikan päällä jonkun toisen niin kuin, kaappi, jossa haluat saada niin kuin, vähän niin kuin enemmän jykevyyttä, että jos siellä on se hieno 412 kaappi, että sä saat oikein hyvän niin kuin, tavallaan jykevän soundin. Ja aina voi molempia muokata molemmin päin, että kyllähän näihin kaappeihinkin voi vaihtaa elementtejä sisälle, niin kuin samoin näihin kompoihin voi vaihtaa elementit sisälle. Toivottavasti tämä vähän selittää sitä, että mikä ero on. Että niin kuin lyhyesti, kompos on kaikki valmiina, vahvistin ja elementit. Nupissa ei ole sitä, vaan nupissa on vaan tämä vahvistin osa, ja sit sun pitää erillinen kaappi hommata. Ja siinä tarvii tietenkin sen oman kaappipiuhansa. Se on se karkein ero. Lyhyesti. Ja nupilla ei saa ääntä ulos, ellei ole kaappia, mutta kompolla saa. Ei sen kummempaa. Heittäkää kysymyksiä, selitetään tarkemmin myöhemmin. Kiitos.